Tenttää tuli asiakkaita. Ja meidän Casanova on taas vauhdissa. Täällähän on väkeä kuin supermarketissa. Sähän voisit kans mennä sinne makuuhuoneeseen. Mitä sä tarkoitat? Murhamiehet hakee homojalta. Sovitaan, että mä en kuulu tota. Jätä se siihen. Mä oon ajatellut karsia roskasakin pois mun taikavarvulla. Oho, hups. Kato kun lipsaat. No se oli vasta ensimmäinen. On se vaan niin naurettavaa, että tuollaiset Aki Nikkisen kaltaiset nilkit, ne saa tehdä ihan mitä ne lystää. No herran jumala, eikä nyt yksi vaivainen rikki mennyt maitopurkki vala niin hirveetä. Mia, nyt ei ole kysymys maitoterapiasta. Varo vaan sinäkin, kun kuljet yksin tuolla sängyssä. Tuommoiset elukat, ne voi saada päänsä kaakeleita. Ovi auki! Iltoja. Me ei muuta kuin peremmällä. Täällä on asuntoesittely. Me ollaan tässä vähän keskusteltu ja tultu siihen tulokseen, että olisi paras, että sä muuttaisit täältä pois. Ai ketkä te ootte keskustellut? Isäs. Kaikki tästä huolissaan. Eikä mä nyt muuta mihinkään omasta kodistani. Et sä nyt tajua, että tää on sun koti vaan, koska sä oot tappanut edellisen asukkaan. Ai olen vai, tosi ikävää. Mutta siitä huolimatta mä en aio muuttaa yhtään mihinkään. Mutta te hyvät herrat sen sijaan saatte poistua, olkaa niin hyvät. Nyt sä pakkaat sun kamasia heti. Tai muuten mä en vastaa. Ossille! Kiitos vaan kahvista. Äs käy uhoilemaan. Näpit irti, juntti. Kyllä sun kaltaisille on ennenkin lääkkeet. Ei, lata, noin!